torstaita kaikille teille sinne telkkuruutujen ääreen. Ja hei, tervetuloa lämpimästi mukaan arpa.fi hyväntekeväisyysarpa-ohjelmaan. Meitsi on kana ja siis aivan superhienoa olla tänään täällä ruudussa. Ja saan viettää seuraavan tunnin teidän kanssa. Siistiä, yes. Hei, katsotaan ensin, mitä meidän ohjelmassa tapahtuu, ja sitten käydään itse asiaan. Eli tämä on siis arpa.fi, hyväntekeväisyysarpa-ohjelma, ja tässä ohjelman aikana sinä voit ostaa puhelimella hyväntekeväisyysarpoja, joiden tuotoilla tuetaan Pesäpuuta. Eli se on tällainen lastensuojelun kehittämisyhteisö. Eli Pesäpuun hyväksi menee kaikki tuotot näistä arpajaisista. Puhelinnumero näkyy tuossa ruudulla. Siihen voit soittaa, jos olet yli 18-vuotias ja haluat vähän kokeilla onneasi tänä torstaina. Se on aina hyvä. Arvoista voi voittaa siis lukemattomia arpavoittoja, joita voi vähän kurkistella tuossa alhaalla näkyvässä ruudussa. Siinä niitä pyörii. Ja sen lisäksi arvan ostaneille henkilöille on tässä live-lähetyksessä tarjolla vähän bonusjuttuja. Eli hienoja ja jännittäviä tietokilpailuja. Ja nyt, koska on niin supermahtava päivä, upea torstai, niin aloitetaan tämä ohjelma vähän eri lailla. Nimittäin Anne-Mari on käynyt tutustumassa yhteen jännään paikkaan. Katsotaan siitä pikku raportti. Moikka täältä Tullisaaren kartanopuistosta. Ja siis mun takanahan on Aino Akteen huvila. Se näkyisi, ellei se olisi juuri nyt remontissa. Akte asui itse pääosin Pariisissa, mutta 1900-luvun alussa hän kutsui tänne huvilalleen merkkihenkilöitä, kuten Eino Leino, Jean Sibelius ja Albert Edelfelt. Ja tämä olisi Tullisaaren ylpeys, kunhan siitä saataisiin noi remonttihuput veks. Mutta kysymyksen pari. Eli missä Helsingin kaupungin osassa Tullisaari sijaitsee? Ai että, miten ihanassa paikassa Anne-Mari oli päässyt käymään. Ja hei, tosiaan, meidän ensimmäinen tietokilpailu liittyy tuohon kyseiseen paikkaan, missä tuo upea Aino Akten huvila sijaitsee. Hei, tässä on vielä tämä kysymys. Eli missä Helsingin kaupungin osassa Tullisaari sijaitsee? Onko se Laajasalossa, Särkänniemessä, Korvatunturilla vai Ylläksellä? Ja hei, 50 on nyt sitten palkintona hänelle, joka tietää oikean vastauksen. Ja hei, jos sä just tulit vasta kanavalle, niin hei, huippumeininki, sä et ole menettänyt vielä yhtään mitään, etkä myöhästynyt, vaan tässä on meidän ensimmäinen ja huikean hauska jännittävä tietokilpailu nyt arvan ostaneille henkilöille alkanut. Ping! Eli kysymys kuuluu siis tuossa, näkyy tuossa, missä Helsingin kaupungin osassa sijaitsee Tullisaari. Ja jos sä haluat päästä vastaamaan tähän kysymykseen, niin otappa puhelin käteen ja täräytäs puhelua tuohon arpanumeroon, joka näkyy tuossa ruudulla. Kun ostat arvan, se voi olla sun onnen juttus tänään. Sä voit paitsi voittaa arpavoiton, myös päästä vastaamaan tähän kysymykseen. Jees, 50 on kyllä aika vähän, koska on niin hieno päivä, niin pistetään 100. Joo, 100 on aika kiva. Kyllä, näyttää hienolta. 100 siis tosiaan nyt potissa hänelle, joka kertoo oikean vastauksen tähän meidän kysymykseen. Siistiä. Hei, pistetään myös kello. Hei, tää nyt ratkaistaan pian, eli minuutin kello. NYT nyt. Noin. Siellä menee kello ja hei, mä haluan tämän minuutin jälkeen tosiaan tietää, että mikä tähän on oikea vastaus. Ja 100 lähdössä hänelle, joka kertoo tämän vastauksen. Ja hei, muistakaahan, kun soitatte arpalinjalle ja ostatte arvan, niin se puhelulinja katkeaa sen jälkeen, kun sulle on kerrottu se, että oot voittanut arpavoiton. Niin,
Eli sitten täältä päin soitetaan sinulle päivääpäivääarpa.fi-ohjelmasta. Nyt pääset vastaamaan tähän meidän tietokilpailukysymykseen. Eli siis sinulle soitetaan täältä. Tähän vastaaminen ei siis maksa pennin latia sinulle. Kyllä. Jos oot onnekas, niin ai että kohtaan satanen sinun. Mut pitää myös tietää tuo vastaus. Ja hei, tsekatkaa tota kelloa. Ihan sika, vähän aikaa enää nyt. Hop, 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 hopiloik. Hopiloik, hopiloik. Jos tiedät, niin täräytä puhelua. Wow! Miten on? Satanen lähdössä. Missä Helsingin kaupungin osassa Tullisaari sijaitsee? Siellä siis tuo ainoa akto. Huviltaan hyvänen aika. Kellohan on jo nollilla. Noniin. Kuka sen tietää sen vastauksen ja kertoisi minulle? I'm waiting. Minä odotan. Tiedätkö sä sen? No hei, niin kauan kun tässä en kenenkään kanssa puhelen, niin... no niin, nyt soi puhelin ja siellähän on arvan ostanut henkilö linjoilla. Huomenta päivää, kuka siellä? Huomenta päivää, Teija. No terppa, hei, hieno meininki, siis aivan mieletön päivä. Paistaako siellä, missä sä oot, niin aurinko? Paistaa. Ihanaa, kyllä tässä on vähän jo kevättä ilmassa, eikö ookki? Joo, tuulee vaan kovaa. No, se on semmoista. Ei anneta pikkuasioiden haitata. Ei. Totta. Nyt mä tarvitsin kuule vastauksen, eli missä tuo Tullisaari sijaitsee? Tiedätkö? Laajasalo. Laajasalossa. Laajasalossa. Hei, oliko vähän helppo? Oli aika jees. Ja hei, satku lähti sinne, niin kyllä. Laajasalossa sijaitsee. Kyllä, se oli oikein mahtavaa, eli satanen. Ja sit työnnetään tää pois tästä pikkuhetki. No niin, pannaan tää. Noin, siellä lepää. Sinne meni se flipchartti, eli tuo meidän taulu. Ja hei, nyt aloitetaan sitten nämä muut kilpailut. Eli tietokilpailua tietokilpailun perään luvassa tässä lähetyksessä. Ensimmäinen tietokilpailu näkyy tässä. Eli 20 potissa. Ja nyt pitäisi löytää yksi erilainen. Kananpoikanen. Hei, no kuinka sattuikaan, että on valittu kananpoikasia tähän tehtävään? En kuulkaa tiedä. No niin, kukas keksii? Siitä pitää nyt vähän tutkailla tarkalla silmällä, että mikä voisi olla? Mikä voisi olla erilainen? Nyt on siinä niinku 3x3 eli 9. Ja hei, siellä tulee taas arva nostanut henkilö linjoille. Kukapas siellä? Heipparalla. Päiviä. No päiviä, hei. Mitä sulle kuuluu tähän torstaihin? Aurinko paistaa ja on nättiä. No niin, ihanaa. Tosi siistiä. Mikäs sulla olisi vastaus nyt tähän kysymykseen? B2 on erilainen. Onko näin? Hei, onhan se tietenkin. Onneksi olkoon 20. Siistiä. Sitten vaan uutta kehiin. Uutta kehiin. Oh, mikä tää on? Onpa erikoinen. Onpa erikoinen. Siellä kuule pyörii pallukoita ja sieltä pitäisi kans löytää yksi erilainen. Siis se näyttää hirveän hankalalta ensin ja sekavalta, mutta itse asiassa se on kyllä aika easy, että jos löydät sieltä yhden erilaisen ruudun, niin kirjain ja numeroyhdistelmä eli koordinaatti pitäisi sitten minulle kertoa. Jos löytyy, niin täräytä puhelua 0600 04224. Kaikki tuotot näistä arvoista menee pesäpuun hyväksi ja pesäpuuhan on tosi tärkeällä asialla, eli lastensuojelun kehittämisyhteisöstä on kyse. Siellä tosiaan huolehditaan sitten lapsista. Lapset on tärkeitä ja tämä on tärkeä homma ja hieno päiväkin vielä. Ja hei, nyt taas se puhelin pirisee ja siellä on arvan nostanut henkilö linjoilla. Heipä hei, kukas siellä? No täällä on Tytti. No terve Tytti, mitäs sulle kuuluu tänä päivänä? No ei nyt mitään ihmeempää, mutta tuolla on kyllä semmoinen, mä en tiedä mitä tuolla nyt pitäisi katsoa. Joo, sieltä pitäisi kuule löytää nyt yksi erilainen ruutu tosta ruudukosta. Kaikki muut on samanlaisia, mutta yksi on jollain lailla erilainen. Niin kirjain siitä ja sitten numero siitä.
Joo, kun mä soitin edelliseen ja tää tuli niin yhtäkkiä. No niin, yritän. Yritä, joo. Mikäs sieltä löytyisi? Mä annan sulle nyt 3 hetkeä. 1. D2. Mikä, se sanoitko se? D2? Kyllä. No niin, D2. Eli vastaus on D2. Ja hei, se on tietenkin oikein. 20 onneksi olkoon. Hyvää. Joo, kyllä. Näin saatiin jo toka palkinto menemään. Eiku 3. Hyvänen aika. Tämä menee niin nopeasti. Tässä on hei seuraava. Niin, 1 erilainen kuva. 20 tarjolla. Kuka keksii, kuka löytää. Nämä on niin nopeita juttuja, että ei kannata kuule lähteä ollenkaan pois sieltä TV:n ääreltä. Siellä on kameleita. Mm. Kameleilla on kyttyröitä ja niillä on päät ja 4 jalkaa ja hännät. Ja... Niin, sitten ne juo hirveästi. Mitä? Mm. Kuka keksii, mikä on erilainen kuva tuolta? Jos keksit, niin kuule, soita puhelinnumeroon 0600 04224. Mm. Meikäläinen vähän säätää tätä. Vehjettä, noin, nyt on taas hyvä. Kuulee paremmin. Hei, ja ihanaa nyt, koska puhelin soi, niin arva nostanut. Henkilö on selvästi linjoilla. Heipä, hei, kukas siellä? No täällä on Pirjo, moikka. No hei Pirjo, mitä sulle kuuluu tänään? Flunssaista olotilaa, mutta tästä tämä pikkuhiljaa menee terveyskeskusta kohden, kohta lähden. No okei, no voi että, se on kyllä ikävää olla flunssassa. Minäkin sain joulupäivänä kuumeen ja olin sitten aika pitkään tuossa kaikki lomat niin kuin sairaana, että ei ole hauskaa. Voi ei. Paljon tsemppiä sulle ja toivottavasti tuut kuntoon pian. Kiitos. Mut hei, mikä olisi tämä vastaus tähän kysymykseen? Elikkä Bertta 3. B3, joo. Hei, helppo oli. 20 sulle piristää sun päivää. Hienoa, hyvä. Näin, siellä on tarkkasilmäisiä katsojia. Ihanaa, kun olette mukana. What? Mikä tää on? Mitä? Seriously? Mikä tää on? Siis aivan hirveä. Voiko tää nyt olla tottakaan? Hei, nyt oikeesti, tää on niin hirveä. Pistetään enemmän rahaa pottiin, eihän tätä voi 20 tehdä. 40. Siis sieltä pitäisi tehdä yksi erilainen kuva löytää tuolta. Seriously? Siis todellako tuolta pitäisi joku löytää? Toihan on ihan... Siis, oh no. Tää on kauhea. Ei mitään toivoa. Siis tuo on täynnä tommosia väärinpäin olevia e-kirjaimia. Ja joku sieltä pitäisi olla erilainen ja sitten vielä pitäisi tuosta tuo koordinaatti, eli A-kirjain tai B tai joku kirjain. Ja sitten tuolta niinku rullasta joku rullaava numero niinku. Joo, en tiedä. No niin, nyt tuli kyllä sen verran hankala, että onneksi tässä oli tosi helppo ja alkuun, niin päästiin tunnelmaan, mutta kyllä tämäkin nyt varmaan joku ratkaisee tämän. Mulla on todella kova luotto nyt teihin, koska te olette ollut tosi, tosi teräviä tänään. Hei, 40 potissa. 1 tommonen häkkyrä tuolla on erilainen, mutta mikä? Tää on kyllä melkoinen. Löydänköhän miesen? Ei mitä, voiko olla totta, nyt kuulkaa. Siis arva nostanut henkilö on linjoilla, hyvää päivää, kuka siellä? Teuvo täältä Keravalta, heippa. No terve Teuvo, kivaa päivää sinne Keravalle, siellä varmaan paistaa kans aurinko. Joo. Ihan mahtavaa. Nyt Teuvo, kerro mikä noista on erilainen, koordinaatti. Mä näin sen ottanut hetken, kun pyörin muutama sekunti, niin... Se oli F39. F39. Onko se F39? F39, joo. Hei, se on se! Sä oot niin nokkela, kun F39, 40. Aivan mahtava. Mä olin ihan varma, että tätä nyt ei kukaan saa tehtyä. Siis kauheen näköinen. Tommosia lätkitte sinne tuotantopirulaiset.
sikamaista. No niin, hei. Mutta nyt laitetaan tähän tehtävään 20 lisää. 60 pottiin ja hei. Yksi kuva. Erilainen kuva on siellä. Mä oon tänään kuukaan hövelillä tuulella. Pannaan vähän tuota rahulia jakoon. Kelatkaa, että aloitettiin peräti satkulla. Se on kyllä hyvä päivän merkki, näin on. Ja sekin lähti onnellisena sitten kotiinsa se satku sieltä. Ja äsken löytyi niin hienosti toi tosi vaikea erilainen kuvio sieltä kauheasta rullasta, joka oli täynnä niitä ihmehäkkyröitä. Mutta hei, nyt ollaan merellisissä tunnelmissa. Tässä on tällaisia ihania söpöjä pikkukaloja. Joo, ai vitsi, mulla on ollut muuten akvaario. Onkohan tällä meidän arvanostaneella henkilölle, joka on linjoilla. Hei, kuka siellä? No täällä on Tytti. Oi Tytti, mahtavaa. Ihanaa, että sä katsot meidän ohjelmaa ja oot soittanut ja ostanut arpaa. Sä saat nyt mahdollisuuden ratkaista tämän tehtävän. Missä on erilainen kuva? No niinpä, edellisen soitin ja tää tuli sitten juuri, että yritän. No niin, hyvä. Mä pidän peukkuja. No niin, no niin. Löytyykö? B4. 60 sulle, Tytti. Jesse, meni aivan oikein hyvä. Aivan superhienosti. Siis nyt täytyy olla tosi tarkkana. Nämä menee niin äkkiä. Se oli hienoa. Älkää lähtikö TV:n ääreltä. Olkaa tarkkana. Silmä kovana. Ei voi tietää, koska täältä soitetaan teille ja saatte vastata. No niin. Mutta ensin pitää ostaa se arpa. Muistakaa. Hei, ja uusi tehtävä. Ihanan värisiä kukkia. Siinä on 60 potissa ja hei. Sieltä pitäisi etsiä taas yksi erilainen kuva. Oi, toi sopii mun väreihin, toi ihana lemmikkikuva. Oi, söpöjä. Söpöjä kukkasia kevättä kohti. Hui, miten nopeeta. Joku on jo valmiina. Hei, arvan ostanut henkilö linjoilla. Kuka siellä? Kaija. Kaija, terve, terve. Ihanaa, kun oot katsomassa meidän ohjelmaa. Eihän tää tullut sulle nyt äkkiä. No kyllä tuli kuule niin äkkiä ja kuvatkin on kaikki niin samanlaisia, että mitenkä näistä erottaa mitään. Oi vitsi, mä toivon, että sä nyt löydät sieltä sen erilaisen. Täytyy koittaa äkkiä. Joo, itse löytäisinköhän mäkää sitä. Oi vaude, vaude. Mä annan sulle 3 hetkeä. 1. David 5. Onko se erilainen? D5. Hei, se on erilainen. Aivan mahtavaa. Onneksi olkoon siis. Miten sä sait se tehdä? Kaija oli paras. Se oli niin siistiä, koska mä en itse siis todellakaan hoksannut, että mikä voisi olla. Mut mikä apua? Siis apua minkälainen? Siis tää on aivan huikee. Hei, taas yksi erilainen ja 60 on potissa. Siis mitä? Nyt, oi, siis nää on mennyt niin nopeasti ja siis te olette ollut niin tarkkoja. Onneksi te olette löytänyt ne oikeet sieltä niin kuin lennossa. Nyt pidetään, kuulkaa, tempo on tämmönen. Wow! Hei, eti sieltä yksi erilainen kuva ja mä tarviin koordinaatit, eli kirjain tuosta ja numero tuolta, noin. Joo, eli jos löydät erilaisen kuvan, niin hei, heti soittoa. Arpa numero on 0600 04224. Vähän yli 5 maksaa yksi puhelu. Tuotot menee pesäpuun hyväksi lastensuojeluun. Miten käy? Miten käy? Joo, jee! Nyt taas arvan ostanut henkilö linjoilla. Heippa, rallaa, kuka siellä? Täällä on Leila. No hei Leila, mitä sulle kuuluu tänään? Ei mitään pahaa. Ihan mukava päivä. Oh. Tässä TV:tä kattoja. Ihanaa. Kuluta. Mahtavaa. Hei, 60 on sun, jos kerrot mulle oikein vastauksen. Mikä on erilainen kuva? Mitäs ihmetä? Voi. Niinpä. On kinkkinen. On kinkkinen juttu nyt. No mä annan sulle kans 3 hetkeä. 1. Löytyykö? Ei, kyllä nyt ei. Niin. 2.
Voi että, kyllä mä en nyt löydä sitä. Yritä vielä, on hetki aikaa. Onko se tuo, missä? Missä hitossa se on? No niin, apua, nyt alkaa aika vähentyä, heitä no, jotain. Ding. No, en minä osaa nyt sanoa, että mistä se sano on. Sano jotain, sä pystyt tähän, sano jotain. No, minä sanon, että C5. C5! Ah, se on C5, mitä ihmettä! Wow! Hoi, miten hyvä! 60! Ei vitsi, mä olin varma, että tää ei niinku todellakaan nyt löydy sieltä, mutta se löytyi. Hei, ollaanko me vähän liekeis tänään? Se on mahtavaa. Se oli oikeasti uskomatonta. Super jees. Huhhuh. Ei vitsi, mä sanon kuulkaas, niin tuo oli crazyä. Hienosti mennyt tähän saakka, kuule. Ei ole tullut yhtään väärää vastausta, vaikka mä oon ollut ihan peloissani, että mitä tapahtuu. No siis mitä? Siis joku, onko tää joku linjoilla nyt? Ja siis kolme erilaista kuvaa ja arvan ostanut henkilö on linjoilla. Hei, kuka siellä? Satu. Täällä. Satu. Hei, apua. Nyt tuliko tää sulle vähän nopeasti? Tuli, kyllä. Joo. Mut kolme erilaista kuvaa. Löydät sä tuolta? Kolme erilaista. Joo. No ainakin B3. Joo. Tämä on mahdoton. Tämä on mahdoton. Niin on. Toivottavasti sä löydät ne. Kaksi vielä. Joo, se eka oli se B3. Aivan, se oli toi sininen. Joo. No ei vitsi. Mä annan sulle kolme hetkeä. Yksi. Please, löyä, Jouko. Oh, sun on pakko löytää ne. Mitkä ne voi olla? Oh. No kaksi. Voi ei. Nyt on mennyt jo kaksi hetkeä. Joo, ohi meni. Ei voi mitään. Heitä jotain. Heitä jotkut vaan. E11, F7. E11 ja F7. Onko ne? Ei, ne ei ollut ne. Voi ei, Satu, I'm so sorry, oon pahoillani. Ne ei ollut ne. Oh. Voi, tää oli ihan horror. Hei. Tiedättekö mitä? Koska se äskeinen oli niin nopea juttu ja sitten meni väärin, niin mä päätin, että ei hylätä sitä 60, vaan lisätään se tähän peliin. Eli 120 on nyt tässä pelissä. Ja hei, toi oli niin hullu, että yksi erilainen kuva vaan nyt tästä. Se on vähän parempi. Niin. Huhhuh, 120 nyt tästä hänelle, joka kertoo, että mikä on yksi erilainen kuva tuolla. Voi ei, se oli niin paha se äskeinen, se siis kauhean vaikea ja se ei tämäkään nyt helppo oo. Huhhuh, kaikkea sitä tapahtuu. Hurja haipakka tässä menossa kuules tässä lähetyksessä. Voi ettiä, että mä sanon. Kuulkaa! Hoho, siis hei, jos sä vasta tulit kanavalle, niin tää on siis arpa.fi, hyvän tekeväisyys, Arpa Show. Tässä lähetyksen aikana voi ostaa puhelimella arpoja tuosta numerosta 0600-04224. Jos sä oot yli täysikäinen ja haluat vähän tehdä hyvän tekeväisyyttä, Pesäpuu lastensuojeluyhdistyksen hyväksi ja kokeilla onneasi, että voitatko vaikka jonkun arpajaisvoiton, joita on tuossa näkyvillä. Niitä on siis tuhansia, eli ihan älyttömästi voi voittaa. Ja se saattaa olla se sun arpapuhelu, semmonen onnenpuhelu, että pääset vastaa tällaiseen tietokilpailukysymykseen. Nyt on siis tosiaan, tässä on tää tietokilpailu. Ja se on ainoastaan näissä suorissa lähetyksissä.
arvan ostaneita henkilöitä varten tämmönen bonusmahdollisuus. Eli yksi erilainen kuva, yksi erilainen ruutu on tuolla. Niin se pitäisi sun löytää. Ja hei, heti kun löydät, niin pistä koordinaatit ylös. Eli koordinaatit tarkoittaa siis toi kirjain tosta ja sitten tuolta noin numero. Niin kuka kertoo sen vastauksen sitten? No niin, nyt on arvan ostanut henkilö linjoilla. Hellurei, kukas siellä? No täällä on Pirjo, moi, mutta nyt tuli kyllä niin kauhea tehtävä, että voi hyvänen aika. Oi hui, no apua niin, no, mutta täällä on vaan yksi kuva, mikä pitäisi löytää. Onnistuuko se? Joo. Mikähän se on? Katsotaas. Siis vitsi, mä sanon kyllä. Olisiko tuota... Kinkkinen. 120. Saanko hetken aikaa tutkailla? Joo, sä saat 3 hetkeä, eli yksi hetki lähti nyt käyntiin. Joo. Ja vain yksi on erilainen, mutta mikä? Sanotaan vaikkapa Eemeli 7. E7 on sun vastaus. Joo. Onko E7? Ei! No! Oh, ei, se oli C9. Voi pöhöpöveli, nyt meni 120 sivusuun. Ei, voi, se oli hyvä yritys. Ei voi nyt mitään. Se oli tosi vaikea, mutta hyvä yritys. Mitä? Ei mitään. Mikä tämä on? Siis tämähän menee nyt aivan kreisiä kohti. Ei, siis mä en oikeasti kestä. Pistetään 200 pottiin noin. Kattokaa. Ja hei, ei. 200kin on liian vähän, laitetaan 300, kato. Pöm, pödöm, pöm, pöm. Eli 2 erilaista kuvaa sieltä ja 300 € sinulle, jos löydät 2 erilaista kuvaa tuolta. Siis, oh, ei tiedättekö, tässä ei nyt päästetä helpolla teitä. Niin. Aluksi oli niin helppoa ja nyt kuule, voi ei, siis mä oon niin pahoillani, että se meni nyt 2 putkeen väärin. Nää ei oo helppoja. Okei. Nyt mä toivotaan, että nyt siellä tarkkasilmäiset arvan ostaneet henkilöt hoksaavat nyt nämä. Tai siis soita vasta sitten arpanumeroon, kun oot oikeesti löytänyt ne. Niin, ne 2 erilaista. Mulla meni joku karva nenään. Oon varmaan kantanut tänne koiran karvoja kotoa. Ei olisi mikään ihme, kun mulla on 3 koiraa. Tässä on niistä 1. Katsokaa. Näettekö? Pinsutäti. Pinsutäti on siinä. Pinsutäti täyttää helmikuun 7. päivä 15. Din, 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 din. Eli kohta on synttärit sillä. Mukavaa. Mut hei, apua. Tää. Mä yritin harhauttaa itseäni höpisemällä koirista, koska tää on pelottava. Tää on oikeesti pelottava. Miten tuot voi löytää 2 erilaista? Miten? En tiedä. Siis tää on mahdotonta. 300 potissa siis, jee. Pystyttekö siis löytämään ne? Ja siis mä haluan tietää sen oikean vastauksen tosiaankin. Siis todellakin se oikee, ei väärää. Koska ei ole kiva, kun ne potit jää sit tänne. Niin. Ihan sikaharmi, kun tossa kävi silleen pari kertaa. Mutta sitä ennen me jaettiin siis hienoja potteja. Paljon rahaa päässyt tänään parempaan talteen. Tai no, en tiedä mihin talteen ne menee, mutta ehkä ne menee käyttöön. Niin siis, nämä meidän potithan on siis tollasia rahanarvoisia lahjakortteja. Eli lahjakorttipotista on kyse. Ja ne kortit, lahjakortit käy GoGift-verkkokauppaan. Ja se verkkokauppa on täynnä liikkeitä. Ihan niin kuin jossain ostoskeskuksessa ja siellä voi siis kuluttaa noita lahjakortteja. Ja nyt on 300 siinä tarjolla sinne tuhlaukseen. Mitä? Niin, mä tiedän, että aika monilla meni hillot tonne joulunviettoon.
Tässä olisi nyt tarjolla 300. Ding, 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 ding. Kuka tietää? Joo, no niin. Katsotaanko. Yritetään nyt katsoa yhdessä oikeasti. Kannattaa ehkä niin kuin... Ehkä kannattaa katsoa niin kuin jotenkin rivi kerrallaan niin kuin... Tai... Miten tätä nyt kattois? No mä katon vähän aikaa. Kato säkin. Laita ylös paperille, kun sä löydät jonkun. Että mikä kirjain ja mikä numero, se koordinaatti. Okei, kaksi pitää löytyä erilaista. Tässähän menee oikeasti ikä ja terveys tätä katellessa. Toivottavasti sä oot oikeasti vähän nopeammin jo löytänyt nää, koska... Niin. En mä nyt ole löytänyt vielä yhtäkään tuolta. Tää on aivan hirveä. Siis näitähän on sadoittain. Montahan näitä on? Ota 60 niinku saraketta ja sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 60 kertaa 7. 420 kuvaa. Hei, menikö överiksi? Tuotanto. Mitä järkeä? Ha? No niin, 300. Niin. Jos tiedät vastauksen, niin please, please, please tell me. Niin. Mikä tässä oikeasti todennäköisyys saada heittämällä oikee? En tiedä. Siis aivan surkee. Ota yhden suhde 420. No. On se nyt parempi kuin sit joku ehkä niinku lottovoiton todennäköisyys, mutta siis silti. Kyllähän tässä täytyy nyt olla tosi tarkkana. Mua oikeesti niin harmittaa, että mä en ole löytänyt vielä yhtäkään. Tiedättekö mitä? Tää oikeesti nyt, en mä löydä tuolta yhtään, niin mä oon hei reilu ja tehdään yksi erilainen kuva vaan. Niin, yksi erilainen kuva vaan nyt täytyy löytää, okei. Vähän reilumpaa, helpotetaan nyt pikkusen, koska tää on ihan jäätävä. Siis miten tuolta voi kaksi löytää? Ei voi mitenkään. Niin nyt enää tarvii löytää yksi. Eikö se ole aika jees? Ja hei 300. 300 jos löydät yhden kuvan. Laita ylös kirjain, miltä riviltä se yksi erilainen kuva löytyy. Ja sitten tuolta numero, eli mistä sarakkeesta se erilainen kuva löytyy. Niin, kun löydät, pistä soittain. Ja hei, oikeasti älä lähde pois TV:n äärestä, koska sitten täältä päin soitetaan sulle. Jos sulla on hyvä munkki ja se sun arpa, jonka sä ostat puhelinsoitolla, on se onnekas ja sä pääset satunnaisesti valikoituna tänne vastaamaan tohon, niin eti se oikea väärä kuva. Ettei mene potti sivusuun, nyt kuulkaa, tosi kyseessä. 300 tarjolla. Ai kauheaa. Missä se on? Mä en ole ihan varma, että tykkäänkö mä tämmöisestä pelistä lainkaan. Miksi pitää laittaa näin vaikee? Mä haluun löytää nyt jonkun yhden sieltä. Niin, miten nyt ois? Ei tästä tuu mitään. Hei, tuotanto, pankaa nyt edes vähän rahaa siihen pottiin. Hei, 200 vaikka lisää. What about that? Yes. No niin, hyvä, hyvä. Ne kuuntelee minua, kun minä täällä komennan. Kanatäti alkaa ole kuule aika nyt jo päreinä. 500. 500, jos tiedät oikeat koordinaatit. Eli yksi erilainen kuva tuolta. Jatkan etsimistä.
eihän tää nyt ihan hirveän hyvältä näytä. Siis ainakaan itselleni. Siis se voi olla. Huhuu, kuvaa, missä olet? Joo, tiedättekö mitä? Mun kaikki luotto on nyt just sinussa siellä telkun ääressä. Löydäthän sä sen? Koska jonkun on pakko ratkaista tää. Mä haluan tietää, että missä se on se väärä kuva. Miksi tää on niin ärsyttävää? Noit on ihan liikaa, hei oikeesti. Pitääkö mun tehdä tästä jonkunlainen valitus? Sikamaista. No mut koittakaahan nyt olla tarkkana siellä. Mä uskon, että joku teistä kumminkin löytää. Ja sitten heti kun löytyy, niin täräyttäkää sitä puhelua. Toivottavasti saan nyt kohta kuulla sen vastauksen. 500 potissa, hei, kiva potti, kiva potti. Kukakohan sen vastauksen kertoo sitten minulle? Parempi, että se olisi sitten se oikea vastaus. Mä nyt täten juhlallisesti kiellän väärän vastauksen esittämisen. Eli semmonen ei nyt sitten kerta kaikkiaan käy. Se on tälleen näin. No, mä en halua mitään pettymystä siitä, että en saa jaettua niinku tota hilloa tosta. Kattokaa nyt, kun se vilkkuu tuolla. Se on sitä mieltä, että nyt olisi aika jo livahtaa hiiteen täältä studiosta. Niin. 500. Yksi erilainen kuva. Miten menee, miten käy, kuka sen tietää? Kuka löytää? Arvatkaa mitä. Minä voin kertoa, että vihdoin olen löytänyt sen. Eli tämä tehtävä on siis erittäin mahdollista ratkaista. Pitää vain olla tarkkana. Älä hätiköi. Ota paperi ja kynä. Mene vaikka sarake sarakkeelta tai rivi riviltä niitä kuvioita. Mä oon löytänyt sen ja mä oon ihan varma, että siihen pystyt kyllä sinäkin nyt. 500 potissa. Nyt peukut pystyyn. Tää on kyllä tosi kinkkinen. Mulla kesti hirveän kauan, että mä löysin sieltä yhden erilaisen kuvan. Ne siellä liikkuu ja on tosi hämäävän näköisesti niinku, että miten? Kyllä, siellä se on. Niin välillä mä aina mietin, että jekuttaaks tuotanto meitä? Niinku kaikkia meitä ja laittaa jonkun semmoisen ihan pölömahdottoman tehtävän, ettei sitä oikeastikaan edes voi ratkaista, mutta mutta tällä kertaa se on mahdollista. Se on vaikee. Laitetaan 200 lisää pottiin. 700 nyt siitä ilosta, että jos kerrot sen mulle. 700 kuule lähtee sulle, jos pystyt ratkaisemaan tämän tehtävän. Kyllä se on mahdollista. Mä toivon, että se on just sinä. Niin, heti kun löydät. Kilauta meidän arpanumeroon. Se voi olla sun päivän paras ja tärkein soitto. Siis sen lisäksi, että saatat voittaa vaikka jonkun ihanan mökkiloman arvasta. Tai vaikka jonkun kylpylälahjakortin tai jotain tällaista siistiä. Niin sen lisäksi se sun arpapuhelu saattaa olla just se, joka valikoituu sattumanvaraisesti teidän arvan ostaneiden puheluista. Sulle sit soitetaan täältä ja sit saat vastata suorassa lähetyksessä tähän kysymykseen. Eli mistä löytyy yksi erilainen kuva? Niin, sit kun se vastaus menee hei oikein, 700. Hmm.
anteeksi. Ja hei, niin, tämän pelin hän tekee tosi, tosi vaikeaksi se, että... Niin, tämähän siis, tiedättekö, niin kuin pyörii. Niin kuin huomaat. Tämä pyörii. Ja siksi tämä on niin hirveän vaikea. Tämä on ihan sikavaikea. Niin älä lähde sieltä television läheltä ääreltä, vaan katso tarkkaan. Joo. Joo. Kato kaikkia sarakkeita ja kaikkia rivejä. Niin. Se on löydyttävä. Kattokaa. 700. Jes. Ei, tää on hullu peli, mut tuo. 700. Ja yksi kuva. Yksi kuva. Yksi kuva täytyy vaan löytää, niin aatelkaa. Yksi erilainen kuva. Ja hei, 700 voi olla sun, kun sä löydät sen kuvan, ne koordinaatit. Tuosta kirjain. Ja tuosta se numero, niin. Ei muuta kuin silmä tarkalle. Kattokaapa oikein tarkasti nyt. Menkää siihen television lähelle oikein. Niin, tehkää sille. Te ette pääse tonne sisään kattelemaan, niin kuin minä pääsin tonne ton sylinterin sisään, mutta menkää te oikein TV-ruudun lähelle. Ja kattokaa tarkasti. Mikä voisi olla erilainen noista kuvista? Tää on vaikee, mutta koska kanakin on sen löytänyt, niin siihen pystyt kyllä sinäkin. Ja hei, potti on oikeasti 700 nyt tästä pelistä. Siis aivan huippujuttu. Sillähän se olisi vaikka mitä. Mitähän sillä ostaisi? Mutta mä oon oikeastaan sitä mieltä, että se 700 on ihan kiva, mutta kato, mitä sinne nyt laitettiin? Mitä laitettiin? Siellä on 800. 800 siitä hyvästä. Siis yksi ainut tieto tarvitaan. Yksi ainut tieto tarvitaan, niin sitten on kanatäti hirveän iloinen ja sinusta tulee hyvin iloinen, kun saat tuon 800 tuolta. Niin, tää on kuukausi nyt. On jännät paikat. Jännät paikat. Miten käy? Nyt keskittykää. Yritä löytää se. Olisi kiva kyllä vähän helpottaa tuota ja niin kuin hidastaa sitä. Mä tiedän, että toivoisitte, että mä antaisin jotain tällaista apua, mutta en pysty. Olisi kiva, mutta nyt ei käy. Kato, sen verran rahaa nyt on tuolla potissa, että hidastelemiseen ei ole niin kuin aihetta. Ei ole hidastelemiseen meikäläisen puolelta aihetta, eikä sieltäkään. Eli heti kun löydät, pist luuriin. 0600 04224. Mä haluun, tiedättekö, että se oot just sinä. Se oot sinä siellä, joka saat ton rahulipotin tuosta 800. Ihan mahtavaa. Noni. Kuulkaas. Nyt
mä teen mun viimeisen tarjouksen tästä pelistä, koska mä haluan, että tää nyt laitetaan pakettiin. Pistetään pottiin tonni. Noin. Siinä on nyt tonni ja se on viimeinen tarjous tästä pelistä. Ja sitä enempää ei tästä nyt voi voittaa, mutta hei, se on niin iso summa, että kyllä mä nyt uskon, että se kannustaa sua oleen tarkkasilmäinen. Nyt löyä se oikea väärä ruutu. Eli yksi väärä ruutu tuolta. Laita ylös kirjain. Eli millä rivillä se sijaitsee se väärä ruutu, kun löydät sen. Ja sitten tuolta numero, eli missä sarakkeessa se on. Eli kirjain numero yhdistelmä ohjaa sitten siihen oikeaan väärään kuvaan. Sellaisen mä tahon kuulla sulta vastauksena. Tää on kyllä käy jännäksi. Tää on sen verran vaikee ollut, että nyt on kuulkaas jo potti tonnissa. Mut se on viimeinen tarjous. Kyllä mä nyt oikeesti haluisin tota vähän hidastaa tota. Se menee niin nopeasti. Mut tuotanto, saanko hidastaa tota? Aha. En. No ei sitten. Sori vaan. Oisin halunnut. Mut ei voi mitään. Se nyt menee miten, mitä vauhtia menee. Ei se nyt sentään 100 kilsaa tunnissa kuitenkaan siinä suhaile. Ei se 100 kilsaa tunnissa suhaile, mut se kumminkin liikkuu. Hei, yksi erilainen kuva. 1000 euroa. Hei, vitsi, oikeesti tää on ollut niin siisti päivä. Ja ootteko muuten huomannut? Mä vaan puhun täällä mun käsillä. Mut siksi mä laitoin nää neonkeltaiset käsisäärystimet. Eli onks nää sit käärystimet? No ehkä, vähän niinku kääriän värisetkin nää on. Niinku ne on käärystimet, kutsutaan niitä käärystimiksi. Ehkä mun pitää laittaa ensi kerralla oikeesti kääriän väriset semmoset neonvihreät käärystimet. Niin, kumminkin niin mä laitoin käärystimet, et oikein näkyy, kun meikäläinen täällä piuhtoo menemään. Joo, tää on tätä kanan meininkiä. No, you know me. Hei, mut joo, oikeesti, nyt oikeesti tosi kyseessä. 1000 euroa sille, joka kertoo tuolta väärän kuvan. Yksi erilainen kuva. Ja hei, tää on nyt oikeesti mun viimeinen tarjous. Ja hei, nyt alkaa ole sun viimeinen mahdollisuus osallistua tähän. Joo, koska hei, koht pannaan pillit pussiin ja kanakassiin ja tää lähtee hupsei. Ja sit tää loppuu tää show. Näin on. Eli nyt sitä, jos löydät sieltä sen väärän kuvan, niin nyt on kuulkaas aivan last chance. Viimeinen mahdollisuus. En mä oikeesti ole tässä turhaan siitä muistuttamassa. Koska niin, no kaikkihan sen tietää, että ei tää ohjelma täällä, koko päivää ole. Tonni. Kuka saa tonnin? Tonni tarjolla yhdestä väärästä kuvasta, eli koordinaatti sieltä. Ja hei, jos sä vasta tulit kanavalle, niin hyvä, tosi hyvä, tervetuloa. Nyt on mahdollisuus sulla ostaa hyvän tekeväisyysarpa soittamalla 0600-04224. Pesäpuu lastensuojeluyhdistyksen hyväksi tässä tätä hommaa tehdään. Ja jos oot yli 18-vuotias ja ennen kaikkea, jos oot löytänyt vastauksen tähän tietokilpailukysymykseen, niin sitten osta se yksi arpa. Tai osta monta. Mitä enemmän ostaa, niin sitä parempi mahdollisuus on tietysti päästä vastaamaan tähän kysymykseen, niin kuin on kaikissa arpajaisissa asianlaita. Ja hei, ai niin, sitähän mun pitikin sanoa, että jos hyvän tekeväisyys on tosi lähellä sydäntä, lasten hyvän tekeväisyys, niin näitä arpojahan voi ostaa siis ympäri vuorokauden ihan niin kuin you can do it. Sä voit ostaa niitä silloin, kun haluat. Mutta tää suora lähetys, niin tää on siitä paras, että tää on tää bonusjuttu. 1000 euroa. Nyt jännittää. Jaa,
jaas, nyt kuule, täältä tulee korvanappiin, te löpinää, että tää siis loppuu. Tää loppuu tää ohjelma. Nyt se on tapahtumassa. Ohjelma kuule päättyy, niin. Ja hei, nyt tunni on pakko saada kuule jaettua. Ohjelma loppuu, mitä tapahtuu? Siis tää on mennyt niin nopeesti. Mä ajattelin, että me oltais keretty vielä pelaa jotain muuta. Mut ei mennyt keretty. Mitä tapahtuu? Tonni! Hei, Tonni! Kenelle se lähtee? Mä haluun kaapia sen täältä pois. Katsokaa. Hei vitsi, mä rakastan tätä meidän studio, tää on niin hauska. Mut ei oikeesti, toi Tonni pitää nyt saada kujille täältä. Sun kujille. Onks tää sulle? Onks tää sulle? Oot sä löytänyt vastauksen tohon? Joo. Hei, heti kun löydät, mikä on väärä kuva? Miksi se kuvassa on virhe? Siis tuolla on niin satoja kuvia, no kaikki samanlaisia, paitsi yksi siellä on ainakin erilainen. Löydätkö? Ootko löytänyt? Nyt on vähän niin kuin hoppu. Hoppu. Älä lähde pois TV:n äärestä. Katso tarkasti. Katso tarkasti tuota pyörivää sylinteriä. Vastaus piilee siellä. Ja hei, Tonni haluaa kotiin täältä. Kenen kotiin se menee? Tuleeko se sulle? Kenellehän se menee? Mua alkaa ihan jo niinku kiinnostaa, koska kyllä nyt tähän mennessä jonkun on pakko se tietää, että mikä toi on toi väärä kuva tuolla. Ne koordinaatit. Torstai kunniaksi Tonni. Siis torstai Tonni. Toiminta Tonni. Tonnin lahjakortti. Niin, kuulkaas. Tässä alkaa niinku jo tuleen kuumaa. Tässä alkaa tulee kuumaa. Niin, ohjelma on tosiaan loppumassa ja hei, tää Tonni täällä. Ah, ja kello ilmestyi. No tää on nyt ihan tosi kyseessä, kuulkaas. 2,5 minuuttia. Nyt on viimeinen mahdollisuus todellakin. 2,5 minuuttia hei nyt sille, että löydät sen yhden erilaisen kuvan tuolta. Pannaan kello käyntiin nyt. Sinne meni. Jes, noin. 2,5 minuuttia hei nyt on oikeasti aikaa siihen, että jos sä et ole vielä löytänyt sitä yhtä väärää kuvaa, että sä todellakin löydät sen. Kun oot löytänyt, niin hei. Kili, puhelu. Arpa-linjalle soittoa sitten. Siellä saat heti kuulla, ootko voittanut arpavoiton. Ja sit se katkee. Mutta se sun arpapuhelu, se jää sit meidän arvontakuplaan, josta vedetään jollain hetkellä, mitä en tiedä, niin joku tänne näin ja yhdistetään. Ja hän saa sitten vastata tähän kysymykseen. Siis tää on niin... Tää on kyllä ehdottomasti koko päivän vaikein tehtävä tää. Et missä se on se yksi erilainen kuva. Niin, pääsee sit suorassa lähetyksessä kanatädille kertoa tästä asiasta. Ja ei, tiedättekö mitä? Niin, koska hei, Tonni on tarjolla. Ja kattokaa nyt, kun se tuolla vilkkuu, niin se haluaa lähteä täältä iloisena. Sulle? Ehkä? Niin, ja mä haluan lähteä täältä iloisena, että mä sain jaettua ton Tonnin, niin nyt tarkkana. Okei, katsotaanko? Meillä on vähän yli minuutti vielä, 1:30 aikaa, katsotaan. Niin, ja siis ai niin, mähän sanoin jo aikaisemmin, että mä oon löytänyt sen yhden erilaisen, mut kattokaas vaan, kun mä oon jo unohtanut, missä se on. Missä se on? Nyt. Silmä kovana, tarkkana. Kohta enää minuutti aikaa tähän hommaan. Mut kerkee vielä. Järjestelmällisesti.
yin-yang-kuvioita erilaisia. Siellä niitä piisaa kuule siis järkyttävä määrä. Tarkka silmäinen sen löytää. Mä uskon, että joku sen on niinku oikeesti löytänyt. Mm. Ja hei, mä haluan kohta puhua sen tyypin kanssa, joka on sen löytänyt. Niin, sit mä kysyn, että mikä on oikea vastaus. Ja sitten, niin muistakaa, mä oon kieltänyt väärät vastaukset. Niin. Enää 40 sekuntia, mä oon kieltänyt väärät vastaukset, niin mä haluan tietää sen ainoastaan sen oikean vastauksen. Niin, hei, hop hop, kuulkaa. Niin, nyt ei ole enää mitään leikintekoa tämä, vaan nyt se täytyy löytyä se kuva ja vähän äkkiä sieltä. Ei kannata soittaa, jos et ole löytänyt sitä, koska sitten kun sä yhdistyt tänne, niin jos se vastaus on väärä, niin sä et saa penniikään. Niin. Tonni on lähössä tästä tiedosta tietäväiselle, tarkkasilmäiselle, arvan ostaneelle henkilölle. Kattokaa tuota kelloa. Siellä. No niin. Mitä tapahtuu? No niin, apua, nyt tää kello menee näin nopeasti, koska se vastaus ilmestyy, kello se kohta kuullaan, varmasti, no, apua. Noin, nyt se on nollassa. Joko? No mitä nyt tapahtuu? No, nyt se rupesi vilkkumaan se kello. Tää on niin tätä. Se kellokin on hädissä, että nyt se oikea vastaus kehii jo vähän äkkiä. Oikeesti. Ja ei, homman nimihän on niinku se, että niin kauan kun mä en kenenkään kanssa puhu, niin kauan toi Tonni etsii sitä kotiansa ja oikeeta vastausta. Eli ihan niinku todellakin, nyt ei enää pelleille, vaan nyt on ihan last chance, todellakin viimeinen mahdollisuus. Tää ohjelma on loppumassa, tää tietokilpailu hävii tästä. Niin, jos haluat osallistua ja oot ehkä se voittaja, kuule, et ei voi tietää, niin eti se kuva. Siis oothan jo löytänyt. Niin, nyt soita. Niin. Koska siis tämähän on, nyt tarkoittaa sitä, että kun on kaikki nollissa ja aika on päättymässä ja ohjelma on loppumassa, niin Tonnin on lähdettävä. Niin, muistakaa. Väärä vastaus kielletty. Niin. Jos sinut tänne yhdistetään, niin elä vastaa väärin. Niin. Nollaa näyttää ja vilkkuu. Ja Tonni, kattokaa, se on ihan punaisena. Hyvä, ettei se ala kohta savuta. Ja kyllä mä nyt sitten sen tiedän, että jos se Tonni jäisi tänne, tulisi väärä vastaus, niin en tiedä, se Tonni muuttuisi varmaan sitten mustaksi, kun se menisi niin pahalle tuulelle. Niin, nyt hyvän tähden. Hyvän tähden. Hyvän tähden. Nyt kuulkaa, tosi kyseessä. Tonni lähdössä. Yksi virheellinen kuva tuolta pitäisi löytää. Koordinaatti minulle. Oho, noi, puhelin. Jes, siellä on arvan ostanut henkilö linjoilla. Heippa rallaa. Kuka siellä? No, Anja Rössinen. No niin, mahtavaa. Onko sulla vastaus tähän? Mikä on vastaus? B42. Sanoitko B42, niinkö? Joo. B42. B42. Se on oikein, sä oot voittanut Tonnin. Onneksi olkoon. Ihanaa!